Kiitetään sinua ensin siitä, että saadaan kokoontua yhdessä veljinä ja sisarina seurakuntaperheenä tänne. Ja me kiitetään siitä Pyhän Hengen läsnäolosta, joka täällä on. Ja me Herra rukoillaan, että sun Pyhä Henki saa johdattaa tätä kokousta ihmeellisesti. Sun sana saa avautua meille ja tulla meille raikkaaksi ravinnoksi tänään. Jeesuksen nimessä tätä pyydämme. Sua, että kaikki meistä saisimme tänään jotain niin arvokasta ja niin ihanaa, että saamme iloiten täältä lähteä jatkamaan matkaa. Tietää, että saamme kuulua ihmeellisen, olemme saaneet ihmeellisen osan sinun suuressa perheessäsi, Herra. Kiitos siitä. Sinä, joka Jeesus kannoit meidän kaikki syntimme ja sairautemme, niin sinua me lähestymme, joka ainoastaan voit meitä auttaa. Herra, sinä, joka säälit heikkoudessa ja sairauksissa olevia ihmisiä, paransit sairaita täällä olosi päivinä niin valtavasti, Herra. Ja kiitos, että sinä olet sama tänä päivänä. Kiitos, että me olemme saaneet nähdä ihmeitä, joita sinä olet tehnyt, ja me uskomme sinun tekoihisi. Tänä päivänä aiheena on, Raamattu on oppikirja. Tämä on sellainen kiistelty aihe tässä nyky-Suomessa, jossa tuntuu, että mikään ei ole ihan niin kuin ennen. Muutos on kovaa tässä maassa, mutta olen siitä vakuuttunut, että jos lähdetään muuttumaan Jumalan sanan suuntaan, niin silloin muutos menee hyvään suuntaan. Ja kun lähdetään oppikirjana katselemaan Raamattua, niin mistäpä muualta se olisi paras lähteä liikkeelle kuin siitä Raamattu-psalmista. Psalmista 119, Raamatun pisimmästä luvusta, jossa jokainen jae kertoo jollakin tavalla Raamatusta. Otetaan sieltä jae 130. Kun sinun sanasi avautuvat, niin ne valaisevat ja antavat yksinkertaiselle ymmärrystä. Siis tässähän sanottiin, että Raamattu on oppikirja. Sieltä tulee ymmärrystä, viisautta, ne sanat valaisevat meidän mieltämme. Martti Lutteri aikoinaan sanoi, että Raamattu on uskon ja elämän ainoa ohje. Tätä Martti Lutterin lauselmaa on yritetty muutella aikojen mittaan. Kun minä olin nuori poika, niin siihen aikaan sanottiin näin, että Raamattu on uskon ja elämän ylin ohje. Ja väitettiin, että sitä Lutterin sanomaksi. Mutta ei Luther niin sanonut. Jos se olisi ylin ohje, niin sitten on meillä muitakin ohjeita, auktoriteetin omaavia, jotka olisivat semmoisia oppikirjoja, joista voidaan ihan perusteet elämälle etsiä. Ei, Raamattu on ainoa ohje.
Se ei tarkoita sitä, että ei olisi muita oppikirjoja meillä, mutta se tarkoittaa kuitenkin sitä, että Raamattu on se, jolla on määräävä asema. Ja kun se on kerran uskon ja elämän ainoa ohje, niin sen pitäisi saada myöskin olla tieteen ylin ohje, uskon elämän, uskon kysymysten ja meidän tavallisten ihmistenkin elämän asioiden ohje. Puhumattakaan siitä, että se olisi teologisten oppikysymysten ainoa ohje. Tänä päivänä tieteen piiriin on luikerellut monenlaista mielikuvitustiedettä. Kyllä me voimme sanoa esimerkkejä jokainen siitä, että olemme kuulleet, mitä mielikuvituksellisempia tieteellisiä tuloksia ja on väitöskirjojakin kirjoitettu, joihinkä terveellä maalaisjärjellä ei voi yhtyä. En sano, että kaikki tiede on tällaista, on ihan asiallistakin tiedettä. Ja sehän, ainakin näin uskon, johtuu siitä, että Jumalan sana Raamattu on tässäkin Suomen maassa ollut vuosikymmeniä, vuosisatoja kunniassa. Sen pohjalle on rakennettu, eikä siitä tämän päivän ateistit pääse mihinkään, ainakaan vielä. Ei ole täyteen pakanuuteen saatu tätä maata vielä ajettua. Kolossalaiskirjeen toinen luku jatkaa tuosta, mihinkä psalmin 119 kirjoittaja pääsi. Kolossalaiskirje 2, sieltä luen jakeesta 2, jakeeseen 4. Että heidän sydämensä, yhteen liittyneenä rakkaudessa, saisivat kehotusta omistamaan täyden ymmärtämyksen koko rikkauden ja pääsisivät tuntemaan Jumalan salaisuuden Kristuksen, jossa kaikki viisauden ja tiedon aarteet ovat kätkettyinä. Tämä minä sanon, ettei kukaan teitä pettäisi suostuttelevilla puheilla. Paavali on rohkea. Hän uskaltaa sanoa kaikkien lukijoidensa edessä, että Kristuksessa on kaikki viisauden ja tiedon aarteet kätkettyinä. Kaikki. Vaikka ne ovat kätkettyjä, niin ne ovat tarkoitettu löydettäviksi. Meidän tehtävämme on löytää, etsiä, kaivaa. Niitä ei lusikalla ammenneta meidän suihimme. Vaikka meillä on monia saarnamiehiä seurakunnassa, niin me kaikki yhdessä emme saa lusikalla ammennettua, näin kuvanollisesti sanoen, viisauden ja tiedon kaikkia aarteita kuulijoiden sydämiin. Jokaisella on tehtävänä ja ihanana etuoikeutena kaivaa niitä, mutta muistaa se, että ne on piilossa Kristuksessa. Niin, sanoin jo, että Raamattu ei kerro kaikista tieteistä kaikkia asioita. Mutta se antaa kyllä avaimen oppimiseen. Se antaa hyvän lähtökohdan. Se laskee perustuksen. Ja jos tälle perustukselle me omat oppikysymyksemme, omat elämänkysymyksemme laskemme ja perustamme, jos tiedemiehet tieteensä perustavat tälle perustukselle, niin hyvin käy. Tulee hyviä tuloksia. Muuten tulee katkeria, karmeita tuloksia, jos kokonaan tämä perustus hylätään, Jeesus Kristus. Avain tietämiseen on Jeesuksessa ja yhteydessä häneen. Ja vaikka sanon, että Raamattu ei kaikista tieteistä kerro ihan kaikkia asioita, niin siinä on suuri viisaus olemassa. Ajattelepa, jos kaikkien tieteiden kaikki yksityiskohdat olisi Raamatussa kerrottu. Ensinnäkään tähän huoneeseen ei mahtuisi se kirjasto, mikä meillä pitäisi olla, kun me aiomme Raamatun tuoda tänne mukanamme.
Meillä olisi hirvittävän iso raamattu monessa tuhannessa niteessä. Se olisi mahdotonta, me emme ehtisi elämämme aikana lukea sitä raamattua läpi. Ja sitten toinen asia. Jos raamatussa olisi tieteen kaikki asiat selitetty, niin meidän huomiomme kääntyisi niihin asioihin ja me unohtaisimme sen, että raamatun pääasia on Jeesus. Raamatun pääasia on se, miten sinä ja minä voimme pelastua ja päästä taivaskotiin. Meillä kaikki tieteen tunteminen menisi ihan hukkaan, jos me jäisimme taivaasta ulkopuolelle. Siksi raamatun täytyy kiinnittää eniten huomiota Jeesukseen ja on sanottukin, että se on ihan punaisena lankana täältä raamatun etukannesta tänne raamatun takakanteen. Ja näin täytyy olla. Kiitos Jumalalle, että kaikki on näin suunniteltu. Mutta sen voin sanoa, että kaikki ne tieteen tosiasiat, jotka täällä raamatussa on esitetty, kaikki ne on totta. Se, että kaikkia ei esitetä, ei tarkoita sitä, että tiede voisi kumota jonkin raamatullisen näkemyksen, jonkin raamatullisen ihan tieden näkemyksenkään. Monet sanovat, että niin se raamattu on semmoinen vanhentunut kirja. Sehän on 2000 vuotta vanha kirja, että eihän siellä voi olla tieteen uusimpia tuloksia ja tieteen uusimpia näkemyksiä. Kuule, ne mitä tänne on kirjoitettu, ne ovat tieteen uusimpia näkemyksiä. Jos tiede päätyy toisenlaiseen tulokseen, se on jo vanhentunutta. Sillä tämä on tulevaisuuden tiedettä. Jumalan sana on taivaassa voimassa ja sinne kelputetaan vain se, mikä on tälle perustukselle rakennettua. Raamattu on monissa asioissa aikaansa edellä. Tiedemiehet rämpivät perässä. Ja sitä mukaan, kun he löytävät näitä raamatullisia totuuksia, niin he pääsevät todellisen tieteen äärelle. Ja kyllä tänä päivänä monet tiedemiehet ovat tunnustaneet monia asioita, jotka on täällä Jumalan sanassa kerrottuna. Myöhemmin ehkä sitten pidän lisää aiheesta. Raamattu on tieteen oppikirja. Otetaan jotakin näköaloja tuohonkin aiheeseen, että Raamattu on tieteen oppikirja. Berean juutalaiset olivat jalompia juutalaisia ja he, kun he kuulivat Paavalin puhetta, niin he tutkivat joka päivä kirjoituksia, oliko asia niin. He olivat ottaneet sellaisen asenteen, että jos ei se siellä juutalaisten kirjoituksissa, vanhassa testamentissakaan ole nuo tuon miehen puheet esitettynä, niin ne ovat yhtä tyhjän kanssa. He tutkivat sieltä ja he tulivat monessa asiassa varmasti siihen lopputulokseen, että kyllä se Paavali ihan oikein puhui. Ja sen tähden emme ole niin järkeviä ja viisaita ja ymmärtäväisiä kuin Berean juutalaiset, jos me emme pidä kiinni kynsin hampain raamatusta ja katsele sieltä, että mitenkä asiat ovat ja mitenkä niiden pitäisi olla. Kun se raamattu lähtee kertomaan meille teologiasta, lähtee kertomaan meille oppikysymyksistä, niin se lähtee liikkeelle meidän elämämme asioista. Se kertoo meille, mikä on oma tunto. Se kertoo meille ja sinulle ja minulle, miten se oma tunto ihmistä syyttää. Ja se kertoo, miksi se sen tekee. Raamattu perustelee, miksi on hyvä, että oma tunto syyttää ja että me kuuntelemme sitä. Että ei tehdä niin kuin eräs mies, joka joutui etsikkoaikaa ja oman tunnon pistoksien kohteeksi. Ja meni papille sanomaan, että mitä ihmettä minä teen, kun on tämmöisiä syytöksiä mielessä. Pappi sanoi, että kyllä se siitä ajan mittaan ohi menee. No varmasti pitää paikkaansa, että se ajan mittaan siitä ohi menee, kun etsikkoaika menee ohitse. Se oli kyllä totta se papin väite, mutta se oli puutteellinen. Hän ei kertonut, mitä pitäisi tehdä. Mitä pitäisi rientää tekemään ennen kuin se ohi menee?
Mutta Raamattu kertoo, mitä meidän pitää tehdä. Se kertoo, miten tulla uskoon. Meille on tuttu Raamatun kohta se, kun Jeesus sanoi, että kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi. Jeesuksen vastaanottamalla omaan elämänsä ihminen tulee Jumalan lapsiksi. Uskon, että olemme tätä kokeneet, monet meistä, ja tämä lupaus pitää tänä päivänä paikkansa. Ja sitten Raamattu kertoo, mitä sen jälkeen pitää tehdä. Täällähän on hyvinkin selviä, suoria ohjeita, useita. En nyt lue niitä kaikkia tässä tilanteessa, mutta Apostolien tekojen 8. luku jae 36 kertoo siitä, kun Filippus kertoi Kandaken hoviherralle evankeliumia Jeesuksesta. Kulkiessaan tietä he tulivat veden ääreen ja hoviherra sanoi, katso, tässä on vettä. Mikä estää kastamasta minua? Ja hän käski pysäyttää vaunut ja he astuivat kumpikin veteen, sekä Filippus että hoviherra, ja Filippus kastoi hänet. Sitten he astuivat molemmat ylös sieltä vedestä. Kiitos Jumalalle, että Raamattu on näin yksityiskohtainen. Kun tuo Kandaken hoviherra tuli uskoon, Filippus oli siinä evankeliumia julistaessaan muistanut mainita myöskin kasteasiasta. Se ei ollut mikään turha eikä pieni asia, koska Filippus heti siinä samassa todistuksessaan siitä mainitsi. Ja näin tämä tapahtui sitten myöskin Kandaken hoviherran kohdalla. Seurakuntaahan hän ei voinut siinä liittyä sillä hetkellä, koska hän meni sitten sinne Etiopiaan takaisin ja uskon, että siellä sitten kun herätys lähti liikkeelle, tuo hoviherra vei viestiä eteenpäin, niin sitten syntyi myöskin seurakunta, johonka tuo hoviherra sai kuulua. Sitten Raamattu kertoo seuraavan vaiheen. Mainitaan ensimmäisistä uskovista näin. Kun helluntaipäivä oli tullut, olivat he kaikki yhdessä koolla ja tuli yhtäkkiä humaus taivaasta, niin kuin olisi käynyt väkevä tuulispää, ja täytti koko huoneen, jossa he istuivat. Ja he näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakaantuivat ja asettuivat heidän itse kunkin päälle. Ja he tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyiksi ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä henki heille puhuttavaksi antoi. Näin Raamattu on selvä oppikirja. Se ohjaa meidät eteenpäin uskon tiellä näidenkin tapahtumien kautta, mitä siellä alussa tapahtui. Ja siitä eteenpäin Jumalan sana ohjaa. Muistan, kun itse tulin uskoon, olin ollut hyvin epävarma siitä, että minkä verran tuota Raamattua pitäisi noudattaa ja mikä siitä kuuluu ihmiselle. Mutta kun tulin uskoon, annoin elämäni Jeesukselle. Lupasin sen hänelle ja hän kuuli sen ja otti lupauksesta kiinni ja otti omakseen. Niin sitten on ihan päivän selvää, että tämä on se tieteen oppikirja. Tämä on kaikkien tieteiden oppikirja. Ja siitä ei sen jälkeen ole ollut mitään epäilystä. Se tuli kerralla se asia kuntoon. Sen tulisi olla koulun oppikirja. Sen takia, että Raamattu on syrjäytetty kouluista, niin siitä johtuvat tämän nykyisen ajan oppimisvaikeudet. Siitä johtuu se, että nuorisoa ei saada kuriin, se ei kuuntele. Eräs meidän sukulaislapsikin tässä vähän aikaa sitten siirtyi kotikouluun sen takia, että hän sanoi, että siellä koulussa ei voi mitään oppia, kun siellä on niin kova meteli ja kaikki on ihan sekaisin. Tämä johtuu siitä, että Jumalan sana ei saa olla oppikirja. Myöskin nuorison ongelmat, jopa mielenterveysongelmat ja keskittymisongelmat, henkiset vaikeudet, monet johtuvat siitä, että Jumalan sana ei saa olla kunniassa. Jumalan sanaa he eivät juurikaan tunne. Ja heillä on se verrattain nuori se omatunto, joka heille puhuu.
ja joka heitä olisi ohjaamassa oikealle tielle, jos he sitä kuuntelisivat ja jos heidät opetettaisiin sitä kuuntelemaan. Jumalan sana on avioliiton oppikirja. Se kertoo, se sanoo näin, että miehet rakastakoot vaimoansa ja vaimot kunnioittakoot miestänsä. Jos näin tapahtuisi, niin perheet pysyisivät koossa, avioeroja ei tulisi. Raamattu on lasten kasvatuksen oppikirja. Monet isät menevät maailmalla ja hoitavat kasvatuksen ojentamalla seteleitä lapsensa käteen ja ajattelevat, että kyllä se lapsi pärjää, kun sillä on riittävästi rahaa. Mutta jos nämä isät ottaisivat todesta senkin Raamatun ohjeen, jossa sanotaan, että puhun näistä kotona istuessasi, puhun näistä maata käydessäsi, puhun näistä tietä kulkiessasi, niin monet ongelmat selviäisivät ihan sillä. Raamattu on perhe-elämän ohjekirja. Raamattu on päättäjien oppikirja. Valtiollisten päättäjien ja pienempienkin päättäjien neuvontakirja, ohjekirja, kun siellä puhutaan, kuinka isännät suhtautuvat palvelijoihinsa. Että nimitetään orjiksi, mutta Raamatun Uuden testamentin orjasana ei ole ihan sitä, mitä me käsitämme orjasanalla, että piiskataan ja pakkotyössä pidetään. Orja saattoi olla ihan palkollinen, vapaaehtoinen työntekijä. Ja heille, orjille ja isännille annettu ohjeet Jumalan sanassa. Jos niitä noudatettaisiin, niin ei tarvitsisi lakkoilla, ei tarvitsisi taistella, olisi keskinäistä kunnioitusta. Raamattu on myöskin elinkeino, elämän ja yhteiskunnan oppikirja kaikella tavalla. Herra tahtoo, että me otamme sen sellaisena ja käytämme sitä sellaisena. Onpa Raamattu ihan maataloudenkin oppikirja. Olen joskus kertonut, että kun saimme maatilan, niin monta opetusta sieltä Jumalan sanasta löytyy ja kun niitä noudatti, niin pääsi eteenpäin oppimaan sitä maataloutta ja maan viljelystä ja tilan hoitoa. Täällähän sananlaskujen kirjan luku 20 sanoi jakeessa 4, syksyllä ei laiska kynnä, elon aikana hän tyhjää tapailee. Näin perusteista Jumalan sana aloittaa maatalousopinnot. Opettaa kyntämään. Ei muuta kuin kyntöauraa ostamaan, jos sinulla on maatila. Älä jätä sitä pajuttumaan ja pusikoitumaan, jos aiot jotakin eloa sieltä syksyllä saada. Ja Raamattu jatkaa. Siellä puhutaan kyntämisestä, äestämisestä, kylvämisestä. Puhutaan kuminan viljelystä ja annetaan ohjeita kuminan viljelijöille ja puintiohjeita. Ja sitten lopuksi sanotaan, että Herra neuvoo näissä asioissa. Herra neuvoo myöskin viljelijää. Onpa siellä sitten puutarhurille ohjeita Uuden testamentinkin puolella. Roomalaiskirje luku 11 ja 24 sanoo näin. Jos sinä olet leikattu luonnollisesta metsäöljypuusta ja vasten luontoa oksastettu jaloon öljypuuhun, kuinka paljon ennemmin nämä luonnolliset oksat tulevat oksastettaviksi omaan öljypuuhunsa. Tässähän puhutaan meistä pakanoista ja juutalaisista. Juutalaiset on leikattu siitä Jeesus-rungosta, siitä jalon öljypuun rungosta monet pois, kun eivät ole uskossa. Ne on siinä edelleen kiinni, jotka ovat uskossa Jeesukseen Kristukseen. Mutta kun niitä oksan tynkiä on sieltä vapautunut, niin sinut, joka olet ottanut Jeesuksen vastaan, on oksastettu tuohon jaloon öljypuuhun, siihen Jeesus-runkoon. Ja olet saanut siinä paikan. Tällä tavalla Raamattu opettaa meidän asemastamme
uskovina, mutta se myöskin opettaa saman tien meitä oksastamisasiassa. No vaimoni on puutarhuri, hän voisi tulla oikeastaan tänne paremman luonnon pitämään tästä aiheesta, mutta minä vaan viittaan lyhyesti siihen, että puuhun voidaan oksastaa oksia, ihan muitakin oksia, vieraita oksia, ja sitten ne hedelmät, jotka siitä tulevat, niin ne ovat sen oksan hedelmiä. Se tuottaa niitä hedelmiä. Ja tällä tavalla voimme ihan tuolla puutarhassa toimia ja oksastella eri oksia runkoon, mutta ennen kaikkea muistaa se, että me saamme tehdä hedelmää Jeesus Kristus -rungosta, saamme niitä ravinteita ja saamme tuottaa hengen hedelmää. Rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, sävyisyys, itsensä hillitseminen. Nämä kuulostaa hankalilta, vaikeilta asioilta, mutta kuule, Herra on voimallinen meissä näitä kaikkia kasvattamaan. Luotetaan häneen. Vaikka emme koskaan saisi nähdä sitä itse, niin luotetaan, että riiputaan hänessä ja ollaan kiinni hänessä niin kuin oksastettu. Oksa on rungossa kiinni tiiviisti ja jos se rakoilee, niin pyydetään haavanhoitoaineita siihen, joita puutarhurit käyttävät. Ei ainoastaan maatalous, vaan myöskin kaikki luonnontiede. Kaikki luonnontiede on sitä, missä Herra tahtoo meitä neuvoa sanansa kautta. Sekin luonnontieteilijä, sellainen, joka Jumalan sanasta lähtee liikkeelle, niin on onnellinen, hän pääsee pitkälle. Johannes 3, siellä sanotaan jakeessa 12 tällä tavalla. Jos ette usko, kun minä puhun teille maallisista, kuinka te uskoisitte, jos minä puhun teille taivaallisista? Me haluamme, että Jumalan sana on meille uskon elämän ohje. Ja kyllä moni sellainen, joka ei luota Raamattuun tieteen oppikirjana, elämän oppikirjana, niin saattaa sanoa, että kyllä se uskon elämän ohje silti on kaikesta huolimatta. Mutta nythän Jeesus sanoi tässä, että jos me emme usko, kun hän puhuu maallisista asioista, niin kuinka me voisimme uskoa, jos hän puhuu taivaallisista? Jos joku henkilö suhtautuu niin, että ei tämä Raamattu tiedä luonnontieteestä yhtään mitään, ei tämä tiedä ajanlaskusta yhtään mitään, ei tämä tiedä lääketieteestä yhtään mitään, niin voipa olla, että meiltä jää se ratkaisukin tekemättä. Emme ota Jeesusta vastaan oma elämämme. Emme jaksa luottaa tähän Jumalan sanaan siinäkään asiassa. Jeesus oli realisti. Hän tiesi jo etukäteen, miten tulee käymään. Jos ei tähän kaikin puolin usko, niin ei sitä jaksa luottaa sitten niissä tärkeimmissäkään asioissa, pelastuksen asioissa. Ja uudesti syntyminenkin jää kokematta. Raamattu on myös luonnontieteellisesti, myös maallisesti erehtymätön oppikirja. Kerroin tuossa vähän aikaa sitten, että kun uudesti synnyin, tulin uskoon, niin se Raamattu alkoi näyttäytyä jo luonnontieteenkin oppikirjalta. Se näyttäytyy tieteen oppikirjalta, kaikkien tieteiden. Mutta voihan se tapahtua joskus toisinkin päin. Jos joku omaksuu sen asenteen ja ymmärtää, että Raamattuhan on oikeassa maallisissakin asioissa, tieteellisissä asioissa, niin voipa käydä niin, että sitä kautta hän tulee uskoonkin. Ei ainoastaan ensin usko ja sitten tämä raamatullisuus, vaan myöskin toisinpäin voi tapahtua. Ja näin tapahtui pariskunnalle Jan ja Heather Hartlille. Heistä on kirjoitettu eräässä Luominen-lehden numerossa ja he ovat sellaisia ihmisiä, että kun he käsittivät tämän Raamatun tieteen oppikirjana, niin he alkoivat pitää semmoisia näyttelyitä. He järjestivät näyttelyn, jossa oli monenlaista tieteellistä esineistöä ja oli jotakin fossiilejakin näkyvillä ja he kertoivat niistä ja antavat ymmärtää, kertoivat, että tällaiset ei synny muuta kuin vedenpaisumuksen kautta. Eli Raamattu pitää paikkansa. He kertoivat luomisesta ja vedenpaisumuksesta.
Tällaiseen näyttelyyn tuli eräs nainen kerran ja hän ei ollut uskovainen, mutta hän kuunteli kaikki ne esitykset siinä, mitä heillä oli näillä pöydillä. Ja hän otti materiaalin vastaan, mitä he antoivat, lehtisiä ja kirjasia ja kuvia. Ja hän ei puhunut mitään, hän keräisi nämä ja hävisi jonnekin. Lähti pois. Ja varmaan sitten miettivät, että mitä hän tuokin ihminen ajatteli. Niin kuin me helposti mietimme, jos joku ei sano mitään ja lähtee pois, kun me todistamme, että mitä hän tuokin mahtoi ajatella. Ja puhuinkohan minä nyt jotakin läpi ja päähäni ja sivusuuni. Mutta vuoden päästä, kun samalla paikkakunnalla oli jälleen tuommoinen samanlainen näyttely, niin tämän näiden Hartlin pariskunnan luokse tuli tuo sama nainen vuoden kuluttua. Hän sanoi, että minä tutkin niitä teidän materiaaleja, mitä te annoitte, ja tulin siihen tulokseen, että kyllä se Raamatun opetus pitää paikkansa. Ei ole muuta mahdollisuutta. Sen täytyy pitää paikkansa. No, sitten kun minä sen hoksasin, niin annoin elämäni Jeesukselle. Tulin uskoon ja liityin seurakuntaan. Eli voi se tapahtua näinkin päin joskus. Että ensin ymmärretään tuo Jumalan teot tässä maailmankaikkeudessa ja sitten ei voi muuta kuin antaa elämänsä Jeesukselle. Se on ainut rehellinen ja oikea valinta sitten siinä tilanteessa. Kiitos Jumalalle. Eräs sellainen kysymys, minä otan vielä yhden pienen kysymyksen tässä esille. Älkää väsykö. Jotkut ovat nousseet Raamattua vastaan luonnontieteen oppikirjana siksi, että he ovat sanoneet, useampikin ihminen on sanonut näin, että Raamattuhan sanoo, että jänis on märehtiä ja eikä se ole. Eli Raamattu erehtyy. No, tämä liittyy Mooseksen kirjoihin. Mooses luettelee puhtaita ja epäpuhtaita eläimiä. Hän luettelee Mooseksen laissa eläimiä, joita saa syödä ja sellaisia, joita ei saa syödä. Esimerkiksi 3. Mooseksen kirja, luku 11 ja 6 sanoo, kun Mooses luettelee, mitä ei saa syödä, niin hän sanoo jakessa 6, jänistä, joka kyllä märehtii, mutta jolla ei ole sorkkia, se olkoon teille saastainen. Nyt on niin, että Jumalan tieteellisissä näkemyksissä on tästä märehtimisestä erilainen määritelmä kuin meillä ihmisillä tällä hetkellä nykytieteessä. Nykytieteessä pidetään märehtijänä sellaista eläintä, jolla on jokin pötsi, josta sitten tulee niitä paloja suuhun ja se märehtii sitten uudestaan. Ja sitten niitä mahoja, joihin se menee sitten, on muitakin, johon ne sitten jatkavat matkaansa. Jänis syö omia papanoitaan. Mutta sekin syö niitä ja se käyttää ne uudestaan. Yksinkertaisesti Jumala ajattelee märehtimistä eri tavalla kuin ihminen. Ja voipa olla, että eräänä päivänä tiede palaa tähän näkemykseen. Että sellainenkin on märehtimistä, sellainen mitä jänis tekee. Sekin täytyy lukea siihen mukaan. Voi olla, ja uskon, että näin joskus tulee käymään sen takia, että niin monessa muussa kysymyksessä ja tiedemiehet ovat palanneet raamatullisiin määritelmiin, raamatullisiin näkemyksiin. Ehkä joskus niistä lisää sitten toisella kertaa. Mutta meillä on valtava Jumalan lahja se, että meillä on oppikirja, josta me voimme oppia. Ja muistetaan ennen kaikkea se, että sieltä me opimme tuntemaan rakkaan vapahtajamme Jeesuksen. Se on ensiarvoisen tärkeää ja kyllä kaikki muukin on tärkeää. Me opimme tuntemaan hänet ja hänen sanansa vähitellen. Tämä elämä on semmoista koulua. Tuntuu, että tästä ei koskaan selviä aina seuraavalle luokalle. Minä en muista, että olisin päässyt Jumalan koulussa koskaan ensimmäiseltä luokalta toiselle. Ei semmoista vaihetta ole ollut. En ainakaan ole huomannut. Mutta silloin on paras tyytyä olemaan sillä ensimmäisellä luokalla.
Ja meillä on kuule hyvä opettaja. Meillä on todella hyvät opettajat. Minulla oli kerran semmoinen opettaja, jota pojat kiusasivat niin, että se opettaja itki vain kaikki tunnit. Ja hän lähti puolen tunnin päästä, saattoi juosta ulos luokasta, kun pojat häntä kiusasivat. Niin herkkä opettaja. Kuule, meidän opettajamme Jeesus ei jätä meitä yksin. Hänellä ei ole sellaisia ongelmia, sisäisiä ahdistuksia, että hän ei voisi meitä opettaa. Päinvastoin hän ottaa kiinni niitäkin, jotka itkien kulkevat kauas. Ja tänä päivänä tämä Jeesus on etsimässä ja tavoittelemassa niitä itkeviä oppilaita. Jos sinä tunnet, että sinä et oikein opi, etkä saa olla Jumalan koulussa, niin kuule, Jeesus kutsuu sinut sinne koulun penkille. Hän antaa sinun käteesi oppikirjan ja sanoo, että tuosta, opiskele tuosta. Ja hän Pyhän Henkensä kautta neuvoo. Hän on aivan yksityisopettaja sen lisäksi, että hän suuria kansanjoukkoja tahtoo neuvoa. Hän on sinun ja minun yksityisopettaja tänäkin päivänä. Aamen.